Oppitunti 1. Siirtomaaseikkailut. Oletko koskaan ajatellut, millaista olisi tutkia Colonial Williamsburgia ikään kuin olisit matkailija autiomaassa tai viidakossa? Se kuulostaa kiehtovalta. Historiallisen kontekstin kuvitteleminen lisää kokemukseen niin paljon syvyyttä. Täsmälleen. Kuvittele navigoivasi pölyisillä kaduilla 1700-luvun asuihin pukeutuneiden ihmisten ympäröimänä. Ja vilkkaan markkinapaikan äänet kuljettaisivat sinut ajassa taaksepäin. Kyllä, ja kun otetaan huomioon, kuinka eri alueelta tulevat matkailijat olivat vuorovaikutuksessa paikallisten kulttuurien kanssa, se voisi tehdä siitä vielä mielenkiintoisemman. Oi, ehdottomasti. Perinteiden ja tapojen sekoitus loisi elävän kuvakudoksen elämästä silloin. On hämmästyttävää ajatella haasteita, joita he kohtasivat, olivatpa he sitten tuntemattomissa maissa tai navigoivat siirtomaaelämässä. Oikein. Sopeutuminen uuteen ympäristöön, olipa se sitten viidakossa tai siirtomaakaupungissa, vaatii paljon joustavuutta. Ja heidän vuorovaikutuksensa historiallisen merkityksen tutkiminen voisi paljastaa niin paljon omasta nykyhistoriastamme. Oppitunti 2. Cocktailkeskustelut. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko sinulla suosikki cocktailreseptejä, joiden valmistamisesta pidät? Oi, ehdottomasti. Rakastan klassisen mojiton sekoittamista, se on virkistävä ja täydellinen kaikkiin tilaisuuksiin. Mojitos on mahtavia. Mintun ja limen yhdistelmä tuo juomaan todella elävän maun. Täsmälleen. Ja se on niin helppo tehdä, sekoita vain mintunlehdet, lisää limettimehua ja täytä se soodavedellä. Oletko koskaan kokeillut erilaisia hedelmiä? Olen kuullut, että marjojen lisääminen voi antaa sille ainutlaatuisen käänteen. Kyllä. Marjamojito on ihana, se lisää makean ja kirpeän maun, joka täydentää mintun täydellisesti. Se kuulostaa herkulliselta. Minun täytyy ehkä kokeilla sitä seuraavan kerran, kun järjestän kokoontumista. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on aina hitti ystävien keskuudessa, ja se näyttää myös kauniilta. Esittely on avainasemassa. Rakastan juomien tarjoilua tuoreiden hedelmäkoristeilla, jotta niistä tulee entistä houkuttelevampia. Oppitunti 3. Matkaviivästykset. Kuulin juuri, että lentomme on myöhässä, mikä on turhauttavaa. Voi ei. Se voi olla niin hankalaa, varsinkin kun sinulla on yhdistämissuunnitelmia. Eikö? Jos lentosi viivästyy, saatat joutua odottamaan seuraavaa kuljetusta, mikä voi kaataa koko aikataulusi. Täsmälleen. Yritän aina tarkistaa lennon tilan etukäteen, mutta myöhästymiset voivat olla niin arvaamattomia. Se on totta. Joskus tuntuu, että olet lentoyhtiön päätöksenteon armoilla. Onko sinulla koskaan ollut pitkä viivästys, joka on muuttanut matkasuunnitelmasi täysin? Kyllä, jouduin kerran odottamaan tuntikausia, ja se sai minut kaipaamaan sisäänkirjautumista hotelliin. Se on pahin. Yritän pitää välipaloja ja kirjan käden ulottuvilla varmuuden vuoksi. Hyvä idea. Se auttaa kuluttamaan aikaa ja kääntämään huomiosi turhautumisesta. Oppitunti 4. Suunnitteluunet. Olen miettinyt tulevaisuuden suunnitelmiani ja haluan todella opiskella insinööriksi yliopistossa. Kuulostaa upealta maalilta. Suunnittelu tarjoaa niin monia jännittäviä mahdollisuuksia. Täsmälleen.
Olen erityisen kiinnostunut konetekniikasta, koska rakastan työskentelyä koneiden parissa. Se on hienoa. Se on niin monipuolinen ala, jolla on sovelluksia eri toimialoilla. Kyllä, ja uskon, että suunnittelu antaa minulle mahdollisuuden yhdistää luovuus teknisiin taitoihin. Täysin. Oletko tutkinut tiettyjä yliopistoja, joissa on vahvat insinööriohjelmat? Minulla on. Harkitsen paria koulua, jotka ovat tunnettuja tutkimuksestaan ja innovaatiostaan. Se on fiksua. On tärkeää löytää ohjelma, joka vastaa kiinnostuksen kohteitasi ja uratavoitteitasi. Olen samaa mieltä. Olen myös innoissani mahdollisista harjoittelupaikoista, jotka voivat tarjota käytännön kokemusta. Oppitunti 5. Säkkipillien ääni. Säkkipillillä on erottuva ääni, joka on helppo tunnistaa, vai mitä? Täysin. Niiden tuottamassa äänessä on jotain niin voimakasta ja tunteellista. Se on totta. Kun kuulen säkkipilliä, mieleeni tulee heti juhlat ja muistojuhlat. Kyllä, ne herättävät usein perinteen tunteen ja yhteyden kulttuuriperintöön. Oletko koskaan nähnyt live-esitystä? Energia on vain sähköä. Minulla on. Taitavan piiperin soittamisen katsominen on lumoavaa, se on kuin he kertoisivat tarinaa musiikin kautta. Täsmälleen. Tapa, jolla he ohjaavat soitinta, on todella vaikuttava, varsinkin elävien sävelmien aikana. Ja on kiehtovaa, kuinka säkkipilliä käytetään eri kulttuureissa ympäri maailmaa, ei vain Skotlannissa. Kyllä, se todella esittelee musiikin yleismaailmallista vetovoimaa ja sen kykyä yhdistää ihmisiä. Oppitunti 6. Sopimusneuvottelut. Olen samaa mieltä, voimme lisätä sen sopimukseen varmistaaksemme, että kaikki on selvää eteenpäin. Se kuulostaa hyvältä. Onko sinulla mielestäsi muita ehtoja, joista meidän pitäisi keskustella ennen sen viimeistelyä? Kyllä, uskon, että meidän pitäisi ylittää suoritteiden aikataulu, jotta vältytään mahdollisilta sekaannuksilta myöhemmin. Hyvä pointti. Selkeä aikajana auttaa pitämään kaikki vastuussa ja oikeilla jäljillä. Täsmälleen. On myös tärkeää hahmotella maksuaikataulu, jotta kaikki on läpinäkyvää. Kyllä, maksujen selkeys on ratkaisevan tärkeää hyvän työsuhteen ylläpitämiseksi. Ja entä luottamuksellisuus? Pitäisikö meidän sisällyttää siihen lauseke? Täysin. Arkaluonteisten tietojen suojaaminen on elintärkeää molemmille osapuolille. Olen samaa mieltä. Kun olemme saaneet nämä tiedot valmiiksi, voimme jatkaa eteenpäin luottavaisin mielin. Oppitunti 7. Olympiamuistoesineitä. Kesäolympialaisten alla on kerättävä niin paljon jännitystä ja muistoesineitä. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka eri maat juhlivat urheilijoitaan ja kulttuurejaan. Kyllä, ja tavaravalikoima pinneistä vaatteisiin heijastelee todella pelien henkeä. Rakastan sitä, kuinka ihmiset keräävät esineitä, jotka edustavat heidän suosikkiurheilulajiaan tai urheilijoitaan. Se luo yhteyden tunteen. Ehdottomasti. Muistan nähneeni kokoelman vanhoja olympiajulisteita, jotka olivat upeita. Ne ovat upeita. Ne kuvaavat pelien ydintä ja niiden takana olevaa historiaa.
Pelien yhteydessä fanit jakavat usein kokemuksiaan ja muistoesineitä, mikä lisää jännitystä. Kyllä. Se ei ole vain urheilun, vaan myös yhtenäisyyden ja kansainvälisen ystävyyden juhla. Odotan innolla, mitä uusia trendejä seuraavien olympialaisten aikana tulee esiin. Oppitunti 8. Konfliktin ratkaisu. Ratkaistaksemme kohtaamamme ristiriidat toivokaamme ratkaisua, joka vastaa kaikkien huolenaiheisiin. Tuo kuulostaa rakentavalta lähestymistavalta. Avoin viestintä on näissä tilanteissa avainasemassa. Täysin. On tärkeää kuunnella jokaista osapuolta ymmärtääkseen heidän näkökulmansa. Kyllä, ja yhteisen sävelen löytäminen voi auttaa rakentamaan luottamusta ja edistämään yhteistyötä. Olen samaa mieltä. Ehkä voisimme järjestää kokouksen, jossa kaikki voivat jakaa ajatuksiaan avoimesti. Se olisi hieno idea. Turvallinen tila vuoropuhelulle voi johtaa myönteisiin tuloksiin. Täsmälleen. Uskon, että jos työskentelemme yhdessä, voimme löytää ratkaisun, joka hyödyttää kaikkia. Kyllä, ja on ratkaisevan tärkeää seurata päätöstä sen varmistamiseksi, että kaikki tuntevat olonsa tyytyväisiksi. Ehdottomasti. Viestintälinjojen pitäminen auki estää tulevia väärinkäsityksiä. Oppitunti 9. Monarkiakeskustelu. Joissakin maissa käydään keskustelua monarkian tulevaisuudesta, etenkin Kanadassa, Australiassa ja Uudessa-Seelannissa. Kyllä, se on mielenkiintoinen aihe. Ihmisillä on erilaisia mielipiteitä siitä, onko monarkia edelleen ajankohtainen. Täsmälleen. Jotkut väittävät sen edustavan perinteitä ja vakautta, kun taas toiset pitävät sitä vanhentuneena. Ymmärrän molemmat näkökulmat. Se on herkkä tasapaino historian kunnioittamisen ja nykyaikaisten arvojen omaksumisen välillä. Oikein. Ja monarkian rooli voi vaihdella huomattavasti maittain. Kyllä, ja yleinen mielipide voi muuttua ajan myötä, varsinkin nuorempien sukupolvien kanssa. Ihmettelen, kuinka tulevat johtajat ohjaavat tätä keskustelua yhteiskunnallisten arvojen kehittyessä. On mielenkiintoista nähdä, miten nämä keskustelut kehittyvät tulevina vuosina. Täysin. Monarkian tulevaisuus saattaa muuttaa näiden maiden kansallista identiteettiä. Oppitunti 10. Buckinghamin palatsi. Buckinghamin palatsi, kuninkaallisen perheen asuinpaikka, avattiin ensimmäisen kerran yleisölle 1990-luvulla. Se on oikein. Se oli merkittävä hetki monarkialle ja yleisölle. Kyllä, vierailijoiden mahdollisuus tutustua palatsiin toi uuden tason saavutettavuuteen kuninkaalliseen historiaan. Täysin. On kiehtovaa ajatella kaikkia tapahtumia ja seremonioita, joita siellä on vuosien varrella tapahtunut. Täsmälleen. Palatsi ei ole vain koti, se on monarkian perinnön symboli. Ja arkkitehtuuri on upea. Jokainen huone kertoo oman tarinansa taiteen ja sisustuksen kautta. Kyllä, ja rakastan sitä, kuinka vartijan vaihtoseremonia houkuttelee niin paljon vierailijoita. Se todella esittelee perinteitä, joita ylläpidetään edelleen tänään. Ihmettelen, miltä kuninkaallinen perhe suhtautuu kotinsa jakamisesta yleisön kanssa. Oppitunti 11. Musiikkiduetot. Eräänä vuonna soitin duettoja toisen tytön kanssa, joka oli myös siellä soittamassa pianoa,
ja se oli niin palkitseva kokemus. Kuulostaa tosi hauskalta. Yhdessä musiikin soittaminen voi luoda erityisen siteen muusikoiden välille. Täysin. Vietimme tunteja harjoitellessa, ja oli mahtavaa nähdä, kuinka tyylimme täydensivät toisiamme. Voin kuvitella. Tuntui varmasti mahtavalta synkronoida soittosi ja luoda kaunista musiikkia yhdessä. Kyllä, ja esiintyimme jopa muutamassa konserttisalissa, mikä auttoi rakentamaan itseluottamusta lavalla. Yleisön edessä esiintyminen voi olla hermoja raastavaa, mutta samalla niin innostavaa. Täsmälleen. Jokainen esitys opetti meille jotain uutta lavalla olemisesta ja ryhmätööstä. Ja se on upea tapa jakaa intohimosi musiikkiin muiden kanssa, vai mitä? Ehdottomasti. Nämä kokemukset saivat minut arvostamaan yhteistyön iloa musiikin parissa entistä enemmän. Oppitunti 12. Vedenalaiset ihmeet. Oletko koskaan tutkinut rakennetta veden pinnan alla? Riutta ja sitä ympäröivä vedenalainen elämä ovat erityisen kauniita. Kyllä, minulla on. Snorklaus riutan päällä on kuin astuisi täysin erilaiseen maailmaan, joka on täynnä eloisia värejä ja kiehtovia olentoja. Se on todella henkeä salpaava. Tapa, jolla auringonvalo suodattuu veden läpi ja valaisee kaiken, on maaginen. Täysin. Rakastan kalaparvien näkemistä korallien ympärillä, tuntuu kuin olisit osa elävää maalausta. Ja meren elämän monimuotoisuus on hämmästyttävää. Jokainen sukellus paljastaa jotain uutta ja odottamatonta. Kyllä. Huomaan usein kiehtovani pienistä yksityiskohdista, kuten tavasta, jolla tietyt kalat ovat vuorovaikutuksessa ympäristönsä kanssa. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeää on suojella näitä ekosysteemejä tuleville sukupolville. Ehdottomasti. Suojelutoimien tukeminen voi auttaa säilyttämään valtameriemme kauneuden. Toivon, että useammat ihmiset saavat mahdollisuuden kokea tuon ihmeen omakohtaisesti, se on todella unohtumaton. Oppitunti 13. Puhtaat tilat. Puhdas paikka on aina hyvä tunne, koen, että sillä on valtava ero mielialaani. Olen täysin samaa mieltä. Siisti ympäristö voi olla niin rauhoittava ja virkistävä. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka sotku voi aiheuttaa stressiä, kun taas järjestetty tila voi edistää rentoutumista. Täysin. Tunnen itseni usein tuottavammaksi, kun ympäristöni on siistiä järjestyksessä. Oikein. Lisäksi on helpompi keskittyä tehtäviin ilman häiriötekijöitä. Täsmälleen. Ja siivoustehtävän suorittamisessa on jotain tyydyttävää, eikö niin? Kyllä, saavutuksen tunne on palkitsevaa, ja se inspiroi minua pitämään asiat siistinä. Minusta tuntuu samalta. Se on kuin luoisi rauhallisen pyhäkön kotiisi. Ehdottomasti. Puhdas tila voi olla ihana pakopaikka arjen kaauksesta. Oppitunti 14. Matkaviivästykset. Olen kuullut pitkistä jonoista lentokentän turvatoimissa, ja toivon, että se ei ole liian turhauttavaa. Kyllä, nuo rivit voivat olla todellinen kärsivällisyyden koe, varsinkin kun olet innostunut matkustamaan. Täsmälleen. Aina tuntuu, että aika kuluu niin hitaasti jonossa odotellessa. Tiedän mitä tarkoitat. Yritän saapua ajoissa vain välttääkseni kiireen aiheuttamaa stressiä.
Se on fiksu liike. Se antaa sinulle aikaa rentoutua ja napata välipalaa ennen lentoa. Kyllä, ja on mukavaa, kun on vähän aikaa selata kauppoja tai lukea kirjaa. Täysin. Positiivinen ajattelutapa voi tehdä koko kokemuksesta nautittavamman. Täsmälleen. Vaikka viivästyksiä olisikin, rauhallisena pysyminen voi auttaa sinua navigoimaan tilanteessa paremmin. Kyllä, ja muistutan itseäni aina, että lopulta olen matkalla määränpäähäni. Oppitunti 15. Urheiluohjelmat. 1970-luvulta lähtien Sport Canadan ohjelmia ovat kritisoineet jotkut, jotka kokevat tarvitsevansa parannuksia. Kyllä, olen kuullut tuon keskustelun. Jotkut uskovat, että rahoitus voitaisiin kohdentaa paremmin urheilijoiden tukemiseen. Täsmälleen. On erittäin tärkeää investoida ohjelmiin, jotka todella hyödyttävät urheilijoita ja edistävät heidän kehitystään. Täysin. Sen varmistaminen, että urheilijoilla on pääsy asianmukaiseen harjoitteluun ja resursseihin, on heidän menestyksensä kannalta elintärkeää. Kyllä, ja jotkut väittävät, että ruohonjuuritason aloitteet voisivat auttaa kasvattamaan lahjakkuutta nuoresta iästä lähtien. Olen täysin samaa mieltä. Vahvan perustan rakentaminen voi johtaa kilpailukykyisempään maajoukkueeseen tulevaisuudessa. On mielenkiintoista nähdä, kuinka yleinen mielipide vaikuttaa urheilupolitiikan muutoksiin. Kyllä. Paremman tuen puolustaminen voi vaikuttaa merkittävästi pyrkiville urheilijoille. Toivon, että rakentavat keskustelut johtavat myönteisiin muutoksiin Kanadan urheilun tulevaisuutta ajatellen. Oppitunti 16. Aikanäkymä. Tuntuu hirvittävän pitkältä ajalta elää, eikö niin? Kokonainen vuosisata voi tuntua ylivoimaiselta. Kyllä, kun ajattelee sitä, 100 vuotta on merkittävä aika, joka on täynnä lukemattomia kokemuksia. Täsmälleen. On kiehtovaa ajatella, kuinka paljon maailma muuttuu näin pitkän ajan kuluessa. Täysin. Ajattele vain kaikkia tapahtuneita teknologisia edistysaskeleita ja kulttuurisia muutoksia. Kyllä, ja merkittävien historiallisten tapahtumien läpi eläneiden tarinoiden on oltava uskomattomia. Ehdottomasti. Se on muistutus siitä, kuinka jokainen sukupolvi muokkaa tulevaisuutta valinnoillaan. Se on totta. Menneisyyden pohtiminen voi auttaa meitä arvostamaan nykyhetkeä ja suunnittelemaan tulevaisuutta. Kyllä, ja se rohkaisee meitä hyödyntämään käytettävissämme olevan ajasta. Kyse on merkityksen löytämisestä kokemuksistamme riippumatta siitä, kuinka pitkiä tai lyhyitä ne ovat. Oppitunti 17. Impulsiivinen ostaminen. Joskus toimimme impulsiivisesti ostoksia tehdessämme, ja meidän tulisi varata aikaa miettimiseen ennen ostamista. Täysin. On helppo tarttua hetkeen ja ostaa asioita, joita emme todellakaan tarvitse. Kyllä, ja sitten usein kadumme näitä päätöksiä myöhemmin, kun ymmärrämme, että olisimme voineet säästää nuo rahat. Täsmälleen. Yritän antaa itselleni harkinta-ajan ennen merkittävien ostosten tekemistä. Se on loistava strategia. Se auttaa arvioimaan, onko esine todella sen arvoinen. Kyllä, ja se mahdollistaa harkitumman kulutuksen, mikä voi johtaa parempiin taloudellisiin tapoihin. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää olla tietoisia valinnoistamme ja niiden vaikutuksista budjettiimme. Ehdottomasti. Kun käytämme aikaa etujen ja haittojen punnitsemiseen, voimme tehdä älykkäämpiä päätöksiä.
Kyse on tasapainon löytämisestä ja siitä, että ostoksemme vastaavat arvojamme ja tarpeitamme. Oppitunti 18. Ympäristönäkökohdat. Esikaupunkialueella ilmansaasteet vähenevät, jos otamme merkittäviä askelia kohti kestävää kehitystä. Kyllä, ja on rohkaisevaa nähdä useampien ihmisten kannattavan puhtaampaa ilmaa ja terveellisempiä yhteisöjä. Täysin. Suuret autoyritykset ovat ratkaisevassa roolissa tässä siirtymässä kehittämällä ympäristöystävällisiä ajoneuvoja. Ehdottomasti. Sähköautoihin siirtyminen voisi vähentää merkittävästi päästöjä ja parantaa ilmanlaatua. Kyllä, ja tekniikka kehittyy nopeasti tehden sähköajoneuvoista helpommin saavutettavia ja tehokkaampia. Olen innoissani liikenteen tulevaisuudesta, se on välttämätöntä kestävän ympäristön luomiselle. Täsmälleen. Vihreää teknologiaa edistävien politiikkojen tukeminen on elintärkeää planeettamme terveydelle. Kyllä, ja on innostavaa nähdä yhteisöjen kokoontuvan yhdessä ajamaan muutosta. Uskon todella, että yhteistoiminta voi johtaa valoisampaan, puhtaampaan tulevaisuuteen kaikille. Oppitunti 19. Vaellusreitit. Se kuulostaa hienolta. Olen aina halunnut tutustua läheisiin vaellusreitteihin, joista on kauniit näkymät. Täysin. Vaellus on loistava tapa olla yhteydessä luontoon ja nauttia ulkoilmasta. Kyllä, ja se on täydellinen tilaisuus harjoitella maisemia ihaillen. Täsmälleen. Puiden ja raikkaassa ilmassa olemisessa on jotain niin virkistävää. Olen samaa mieltä. Lisäksi saavutuksen tunne vaelluksen suorittamisen jälkeen on uskomattoman palkitsevaa. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi uudistaa mieltäsi ja sieluasi. Onko sinulla suosikkireittiä, jota suosittelisit? Kyllä, siellä on ihana polku, joka kiemurtelee metsän läpi ja johtaa upeaan vesiputoukseen. Se kuulostaa kauniilta. Haluaisin tarkistaa sen joskus. Oppitunti 20. Sähköautot. Se olisi parempi kuin edellinen. Jotkut uskoivat, että sähköautot yleistyisivät lähitulevaisuudessa. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka nopeasti teknologia kehittyy autoteollisuudessa. Täysin. Sähköautot ovat yleistymässä, ja monet ihmiset tiedostavat niiden edut. Täsmälleen. Ne eivät ole pelkästään parempia ympäristölle, vaan myös usein halvempia ylläpitää ajan myötä. Oikein. Ja latausinfrastruktuurin parantuessa se tekee sähköauton omistamisesta mukavampaa. Kyllä. On jännittävää ajatella, kuinka sähköautot voisivat muuttaa kaupunkejamme ja vähentää saastumista. Olen samaa mieltä. Sähköautoihin siirtymisellä voi olla merkittävä rooli ilmastonmuutoksen torjunnassa. Ehdottomasti. Se on askel oikeaan suuntaan kohti kestävämpää tulevaisuutta. Toivon, että useammat ihmiset harkitsevat vaihtamista tietoisuuden kasvaessa. Oppitunti 20. Inuittikasvatus. On innostavaa nähdä, kuinka inuittilapset käyvät nykyään kouluja ja saavat koulutuksen, joka oli aiemmin rajoitettu. Täysin. Koulutus avaa heille monia mahdollisuuksia oppia ja kasvaa yhteisöissään. Kyllä, ja on kiehtovaa ajatella, kuinka inuittiset aikuiset työskentelevät nyt useissa eri ammateissa ja edistävät heidän talouttaan.
Täsmälleen. Tämä muutos ei ainoastaan auta säilyttämään heidän kulttuuriaan, vaan myös mahdollistaa heidän menestymisen modernissa yhteiskunnassa. On hienoa nähdä sekoitus perinteistä tietoa ja nykyaikaisia taitoja. Kyllä, ja koulutuksen saaminen voi antaa heille mahdollisuuden tehdä valintoja, jotka vaikuttavat positiivisesti heidän elämäänsä. Olen samaa mieltä. Nuoremmalle sukupolvelle on tärkeää saada roolimalleja, jotka voivat ohjata heitä heidän koulutusmatkallaan. Ehdottomasti. Koulutus voi kuroa umpeen aukkoja ja auttaa heitä luomaan yhteyden laajempiin yhteisöihin kunnioittaen samalla perintöään. On rohkaisevaa nähdä tätä kehitystä ja ajatella tulevien sukupolvien mahdollisuuksia. Oppitunti 22. Suunnittelu eteenpäin. Olen ymmärtänyt, että ennakkosuunnittelu ja aikataulusta pitäminen voivat todella auttaa hallitsemaan päivittäisiä tehtäviä tehokkaammin. Olen täysin samaa mieltä. Joskus se on haastavaa, mutta suunnitelma voi vaikuttaa kaikkeen. Täsmälleen. Huomaan, että asioiden kirjoittaminen auttaa minua pysymään keskittyneenä ja järjestäytyneenä koko päivän. Kyllä, ja tehtävien tarkistaminen niitä suoritettaessa on mukavaa, eikö niin? Täysin. Se antaa sinulle onnistumisen tunteen ja motivoi sinua jatkamaan. Mutta ymmärrän myös, että odottamattomia asioita voi tapahtua, mikä vaikeuttaa aikataulussa pysymistä. Kyllä, joustavuus on tärkeää, mutta rakenteen säilyttäminen voi todella auttaa. Täsmälleen. Kyse on tasapainon löytämisestä suunnittelun ja sopeutumiskyvyn välillä. Uskon, että harjoittelemalla on helpompi hallita molempia tehokkaasti. Oppitunti 23. Talbot. Kyllä, matkalla on yksi tietulli, joka maksaa $2, joten meidän pitäisi suunnitella se budjettiimme. Se on hyvä tietää. On aina viisasta ottaa huomioon lisäkustannukset matkoilla. Täysin. Tietullit on helppo unohtaa, ja ne voivat kasvaa, jos et ole varovainen. Varmasti. Yritän pitää käteisenä siltä varalta, että reitillämme tulee tietulleja. Se on hieno idea. Tarkka muutos voi myös tehdä prosessista sujuvamman. Kyllä, ja se voi säästää aikaamme, joten meidän ei tarvitse etsiä kolikoita. Täsmälleen. Näiden pienten kulujen suunnittelu voi auttaa meitä pysymään matkabudjettimme tasolla. Olen samaa mieltä. Tärkeintä on tehdä matkasta mahdollisimman vaivaton. Ehdottomasti. Odotan innolla matkaamme, vaikka tietullit mukaan lukien. Oppitunti 24. Aitojen ruokien valmistaminen. Kyllä, älä säästä tamarinditahnaa ja kalakastiketta, jos haluat aidon maun lautaseesi. Täysin. Nämä ainesosat tuovat todella esiin maut ja luovat todellisen kulinaarisen kokemuksen. Olen oppinut, että laadukkaat ainesosat voivat vaikuttaa valtavasti lopputulokseen. Täsmälleen. Niihin kannattaa sijoittaa, jotta keittiön ydin todella vangitsee. Oletko koskaan kokeillut reseptiä, jossa ei ole oikeita ainesosia? Kyllä, ja se oli pettymys. Maut eivät vain osuneet yhteen niin kuin niiden olisi pitänyt. Se on niin totta. On hämmästyttävää, kuinka paljon muutama tärkeä ainesosa voi kohottaa ruokaa. Yritän aina seurata aitoja reseptejä tarkasti parhaan tuloksen saavuttamiseksi.
Minusta se on loistava lähestymistapa. Ruoanlaiton tulisi olla kulttuurin perinteiden ja makujen kunnioittamista. Oppitunti 25. Quebecin yliopistot. Sherbrooken yliopisto ja Bishop's University tarjoavat ainutlaatuisia kokemuksia etenkin pääasiassa ranskankielisellä alueella. Kyllä, vaikka ranska on alueen virallinen kieli, molemmat yliopistot tarjoavat ohjelmia myös englanniksi. Se on erinomainen tilaisuus erilaisista taustoista tuleville opiskelijoille opiskella siellä. Täysin. Se mahdollistaa rikkaan kulttuurivaihdon ja parantaa oppimisympäristöä. Minusta on kiehtovaa, kuinka nämä oppilaitokset yhdistävät kielen ja kulttuurin opetussuunnitelmissaan. Kyllä, ja se valmistaa opiskelijoita globalisoituvaan maailmaan, jossa kaksikielisyys on valtava etu. Ehdottomasti. Lisäksi eläminen tällaisessa elinvoimaisessa yhteisössä voi olla elämää muuttava kokemus. Olen samaa mieltä. Kielten ja kulttuurien yhdistelmä luo dynaamisen ilmapiirin henkilökohtaiselle kasvulle. On jännittävää pohtia opiskelijoiden mahdollisuuksia näissä yliopistoissa. Oppitunti 26. Linna-ideoita. Hän toi takaisin ideoita Kukkulalla sijaitsevasta linnasta, Pelletäskastlesta, joka kuulostaa kiehtovalta. Kyllä, mutta on mielenkiintoista huomata, että se ei olisi menneisyyden luonnollinen linna. Nykyaikaiset mallit voivat muuttaa sen. Täsmälleen. Kuvittele linna, jossa historiallinen viehätys yhdistyy nykyaikaisiin mukavuuksiin. Se olisi ainutlaatuinen sekoitus vanhaa ja uutta, mikä tekisi siitä paitsi kauniin myös elämisen. Uskon, että modernin tekniikan sisällyttäminen voisi parantaa myös sen toimivuutta. Täysin. On jännittävää kuvitella, kuinka arkkitehtuuri voi kehittyä historiaa kunnioittaen. Kyllä, ja hyvin suunnitellusta linnasta voi tulla kaunis maamerkki tuleville sukupolville. Ehdottomasti. Olisi hienoa nähdä, kuinka tällainen projekti voisi innostaa yhteisöä. Olen samaa mieltä. Siitä voisi tulla luovuuden ja innovaation symboli arkkitehtuurissa. Oppitunti 27. Täydellinen piknikpaikka. Kyllä, siellä on kaunis puisto ja järvi, joka sopii täydellisesti piknikille tai rauhalliselle kävelylle. Se kuulostaa ihanalta. Voin kuvitella nauttivani aurinkoisesta päivästä veden äärellä hyvän ruoan kanssa. Täysin. Maisemat tekisivät rentouttavan päivän ulkona luonnon ympäröimänä. Kyllä, ja se on loistava tapa rentoutua ja paeta arjen hälinästä. Mielestäni piknikkorin pakkaaminen välipalojen ja juomien kera olisi hieno idea. Ehdottomasti. Lisäksi on aina mukava ottaa mukaan vilttiä nauttia ateria raittiissa ilmassa. Olen samaa mieltä. Tällaiset pienet hetket luovat kestäviä muistoja. Kyllä, ja ulkona viettäminen voi virkistää mieltä ja kehoa. Odotan innolla piknikämme, siitä tulee upea retki. Oppitunti 28. Tyylikäs toppi. Rakastan tätä toppia, se on tyylikäs ja edullinen. Mitä mieltä olet siitä? Se näyttää upealta. Väri sopii sinulle todella hyvin ja istuvuus on imarteleva. Kiitos. Minua veti se veto, koska se yhdistää sekä mukavuuden että tyylin vaivattomasti. Täsmälleen. On aina mukavaa löytää jotain,
joka näyttää hyvältä pankkia rikkomatta. Kyllä, ja mielestäni tämän kaltaisia monipuolisia kappaleita voi pukea ylös tai alas erilaisiin tilaisuuksiin. Ehdottomasti. Se on vaatekaappi, jota voidaan yhdistellä eri asuihin. Olen samaa mieltä. Laadun perusasioihin sijoittaminen on avain toimivaan vaatekaappiin. Kyllä, ja on aina ilahduttavaa löytää jotain, mistä pidät hyvällä hinnalla. En voisi olla enempää samaa mieltä. Luulen, että lisään tämän ehdottomasti kokoelmaani. Oppitunti 29. Vierailujen ajoittaminen. Minusta on viisasta suunnitella matkareittimme ennen vierailujen ajoittamista. Täysin. Se auttaa varmistamaan, että hyödynnämme aikaamme emmekä menetä mitään tärkeää. Täsmälleen. On helppo hukkua, jos meillä ei ole selkeää suunnitelmaa. Kyllä, ja se, että tiedämme, mitä haluamme nähdä ja tehdä, voi tehdä kokemuksesta paljon nautinnollisemman. Olen samaa mieltä. Lisäksi sen avulla voimme priorisoida pakolliset paikamme. Ehdottomasti. Kerro minulle, jos sinulla on mielessäsi tiettyjä paikkoja, jotka haluat sisällyttää. Aion. Yhteistyö matkasuunnitelman parissa voisi myös tehdä suunnitteluprosessista hauskempaa. Kyllä, ja on jännittävää ajatella kaikkia seikkailuja, joita meillä on matkallamme. En malta odottaa. Tästä tulee upea kokemus. Oppitunti 30. Olympiasaavutukset. Hän meni Oregon State Universityyn ja voitti olympiakultaa hyvin nuorena 20-vuotiaana, mikä on melkoinen saavutus. Se on uskomatonta. Olympiamitali näin nuorena on merkittävä saavutus. Täysin. Se osoittaa paitsi lahjakkuutta myös omistautumista ja kovaa työtä. Kyllä, ja oli varmasti jännittävää edustaa maataan niin arvostetulla näyttämöllä. Täsmälleen. Olympialaisissa kilpailemisen paine ja jännitys on valtava. Voin vain kuvitella, kuinka paljon harjoittelua ja uhrauksia vaaditaan saavuttaaksesi tämän tason. Kyllä, ja on innostavaa nähdä nuorten urheilijoiden saavuttavan unelmansa ja tekemässä uusia ennätyksiä. Ehdottomasti. Se rohkaisee muita jatkamaan intohimojaan ja pyrkimään suuruuteen. Toivon, että hän jatkaa tarinallaan seuraavan sukupolven urheilijoiden inspiroimista.